pidän, tykkään. Voin olla sitä, mitä olen. Minä olen Jaana ja olen töissä täällä Tikkamäen tuotantokeittiössä. Ja minun ammattinimike on kokki tällä hetkellä ja minusta on tulossa dieettikokki. Aloitin koulujen keittiössä ja siivoamassa koulujen luokkia. Kun koulut oli kiinni, menin tuonne tämän Tikkamäen tuotantokeittiön tiskiin alakertaan ja sieltäpä minut sitten napattiin trukkikuskiksi. Ja siitä kun olin vuoden tehnyt sitä, siirryin tähän Pohjantikan ravintolaan. Sitten minua kysyttiin, että tulisinko tuonne tuotantoon kokiksi. Ja minä sanoin, että ehdottomasti, jos minä saan samalla oppisopimuksella käydä ammattipaperit. No nyt sitten dieettikokeesta on vähän ollut pulaa, niin sama juttu minut kysyttiin, että opiskelisinko ja rupeaisinko dieettikokiksi, niin minä sitten rupesin. Ja opiskelen tällä hetkellä ja tykkään siitä. Minä olen sanonut vaan koko ajan joo. Ja näin minä olen edennyt ja olen tosi tyytyväinen siitä, että miten olen edennyt ja haluan edetä, kehittyä. Minun mielestä parasta työssäni on monipuolisuus ja se, että tehtävän kuvia on paljon. Työpäivä menee ripeästi ja nopeasti ja tekemistä riittää. Merkityksellistä minun työstäni tekee se, että saa toimia ja tehdä käytännössä asioita ja ennen kaikkea saa olla tarkka. Opiskelen sinne dieettikokiksi ja teen dieettikokkina, niin siellä tehdään yksilöllisesti sitä ruokaa. Eli jokaiselle tulee yksilölliset omat ruuat ja me katsotaan, että ne on niin kuin oikein. Erityisruokavalioiden mukaan menevät. Tämä on tosi monipuolista työtä. Ei pääse tylsistymään. Meillekin, niin kun tarvitaan työntekijöitä, niin tulkaa ja tehkää. Tämä on käytäntöä. Meillä on hyvä porukka, meillä on hyviä juttuja. Kaikkea mahtuu, että pidän, tykkään. Voin olla sitä, mitä olen.